just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she'll never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay. All I wanna do is make the best of my whole day. Thank the Lord up above, get the cream on the side, make you laugh to no end. That's the stuff that I love, la la da da da. We can be friends if you wanna. We could just talk if you wanna. We could hold hands if you wanna. Hey, tell me what you wanna do. We could just laugh if you wanna. Late nights on the stars if you wanna. Morjesta kanssaharrastajat ja tervetuloa meidän 3. Build Featuren pariin. Tällä kertaa meillä on itse asiassa aika tuttu auto, keskeneräinen projekti, joka on ollut meidän pop-upista asti 12 viikkoa nyt tässä HQ:lla. Ja käydään katsomassa, mistä autosta on kyse. Morjes. Moro, ciao. Siinä on hello. mies auton takana. Yeah. Tuolla on kyseinen projekti ja kertoo aika paljon myös siitä, kuinka on me Antin kanssa tehty kimpas näitä juttuja. Eli on itse ollut mukana tätä autoa hankkimassa ja mä voisin antaa Antin kertoa paremmin. Mä oon ostanut tämän 2007. Se voi olla, että se on 2008, mutta siinä vaihteella. Päätökseen vaikutti isosti se, että mä olin tykästynyt ykköskorisiin golfeihin erityisesti. Ja totta kai myös sit Caddy, ja mä olin silloin sitten aika tommonen Volkswagen Vortexin suurkuluttaja, varmaan volkkariharrastaja. Kaikki tietää Vortexin, niin siellä sitten oli paljon viettänyt aikaa ja siellä oli muun muassa erittäin hyvä MK1 Dope Shits kuvaketju, mihin sitten kerättiin tosi paljon tosi makeita. Madallettui, vähän rakennettui. Enemmän tämmöisiä niin kuin saksatyylisiä, mutta myös tosi jenkkityylisiä ykköskoppopildejä. Ja vaan kasvoi se ihastus tuohon koriin. Ja simppelit linjat, geometriset muodot, aika suoraa linjaa ja näin. Hyvinkin saksalainen retromuotoilu siinä sitten. Jotenkin nappasi oma huomioni ja mä oon aina pitänyt vähän semmoista yksinkertaisimmista kulkuvälineistä. Tuli semmoinen olo, että tollainen olisi makea joskus hankkia. Yksi kaunis kesäpäivä Turussa, niin Turun Martissa mä näin tämän auton ja silloin tämä oli silloisen Paul's Deep Crewn eli nykyisen PDC-familian Arto-omistuksessa ja se tuli Martissa vastaan siinä kuosissa, kun se auto silloin oli. Sillä hetkellä mä päätin, että mun on pakko saada ykköskoppainen Caddy, eikä mikä tahansa Caddy, vaan just tää auto. Siitä sitten se kipinä syttyi. Muistan kyllä itsekin hyvin, että ensikosketus näihin tällaisiin cleanimpiin bildeihin niin on just PDC-autojen kautta. Eli hyvin tuolla jo 2000-luvun alkupuolella rakentanut autoja aika lailla sillä mentaliteetillä, laadukkaat vanteet, ehkä jotain OEM-henkisiä erikoisempia korinosia ja sitten alustalla vehkeet lähelle maata. Eli he on ainakin itsellä ollut sellaisia niin kuin suunnannäyttäjiä aikoinaan, että miten näitä autoja voisi myös rakentaa, että se ei silloin ollut vielä kauhean suosittu tapaa, että oli enemmän lasikuitua ynnä muuta. Mä seurasin, kun PDC Arto rakensi tätä, niin seurasin FFP:ltä tätä, laitoin viestiä siitä ja sitten selvisi, että auto on siirtynyt PDC Laurille. Mä laitoin Laurille viestiä, että hei, että miten ois, että ootko ajatellut, että voisit myydä toi joskus. Ja Lauri mun onneksi vastasi, että itse asiassa kyllä hän on vähän miettinyt, että hän voisi myydä se. Siis se tarina oikeastaan on, sillä se päätyi mulle. Nikon kanssa käytiinkin sitä sitten se auto hakea silloin. Siitä alkoi meidän yhteinen tarina. Caddyn lavahan on ihan ultimaattinen tällainen ruokailuspotti.
mun kavereita vähän niin kuin autoskeneen ulkopuolelta on kuskattu kuin meksikolaisia työntekijöitä Turun keskustassa joskus yöaikaa. Ja sitten on mäkkäriaterioita nautittu. Mutta sitten mä myös, kun mä remppasin mun talon, niin sieltä on tullut ihan styroksit ja eristevillat tuolla lavalla, niin se on hyvin monikäyttöinen auto. Noinkin pieneksi lava-autoksi. Tämä oli autona semmoinen, mikä varmasti kiinnitti huomioon, kun sen näki silloin joskus 2006-ish täällä Turun kadulla, että tämähän oli niin kuin tosi maukkaasti rakennettu. Sitten kun mä sain tämän, niin mä ajelin tämän kanssa hetken aikaa, muistaakseni kesän 2010, kun me rakennettiin sitten enemmän, lähemmäs tätä kuosia, mitä tämä on nyt. Sen homman starttas se, että mä löysin ton etumaskin Volkswagen Vortexin myyntiosastolta. Ja mä oon aina tykännyt enemmän ykköskoppasissa niin kuin neliölampuista. Mun mielestä se on niin kuin selkeästi semmonen, mikä vaan sopii tuohon muotokieleen paremmin. Tuli tehty toi keulasvappi. Sitten tuli tehty jonkun verran ruostekorjauksia. Kaaret tuli tehty, vähän niitä tuli rullattu silloin ja vanteet vaihtui, pikkupuskurit tuli. Mä maalasin tän sitten ykköskorisen Manila Greeni vihreällä. Värin mä apinoin Chris Clevelin kundi, joka tekee nykyään Overcrest-podcastia ja harrastaa Porscheja. Eli se on myös mun ajatus, että mä joskus ehkä harrastan Porscheja, koska hän on harrastanut näitä. Niin hänellä oli tosi siisti ykköskoppa buildi tuolla Vortexilla ja hän maalautti autonsa sitten tällä värillä, niin mä sitten apinoin se sieltä. Ehkä Suomessa silleen tullut vähän tunnetuksi tuosta auton väristä ja paljon jengi kyselee sitä, että ethän vaihda väriä. Niin sitten kun tää maalataan uusiksi, niin katsotaan miten käy. Voin aika varmasti luvata, että vihreänä se pysyy, mutta se sävy voi olla vähän eri. Itsellä sellaisia viimeisiä muistoja tästä Antin Caddystä siltä ajalta, kun se on ollut ajossa, niin on 12 Härmälä, eli silloinen No Pokemon Cityn Big Meet. Mulla oli auto hieman vielä telakalla, oli lähtenyt kilvet ynnä muuta, kun en ollut vielä ehtinyt muutoskatsastaa silloin ilma-alustaa Lexukseen. Hyppäsin Antin Caddy apparin penkillä ja ajeltiin Härmälää ja siellä oli niin jotenkin makea se fiilis, niin kuin monet ehkä tietää, kun on tapahtumissa käynyt, niin totesin sitten kesken tapahtuman, että hei, että jos joku heittäisi mut juna-asemalle, niin mä haen Lexuksen myös tänne. Sen jälkeen Antti kävi vielä täällä Yyterin Big Meetissä. Sen jälkeen tapahtui jotain. 8 vuotta myöhemmin ollaan vähän niin kuin edelleen samalla tiellä. Eli oli Härmälä-reissu. Katsotaan, jos me löydetään sieltä jotain materiaalia. Throwbackattavaksi. Sehän oli tosi siisti reissu. Ja sitten oli tämä surullisen kuuluisa Yyteri-reissu, mikä oli niinku meidän harrastajien puolesta ihan saakeli hieno homma, mutta ei ehkä Yyteri-henkilökunnan puolesta, vaan sieltä tuli vähän niinku silloiselle yhteisölle pikkasen jopa banania ja pannia ja penalttia ja sakkoa. Yeah, better move out the way cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might. Sieltä tuli aika selkeät terveiset, että älkää pojat, tulko enää takas. Mentiinkin sitten Turun poikien kanssa sinne Letkassa ja tultiin myös Letkasta takas. Matkalla tästä alkoi vähän niinku oireille. Ja mä sain tän Turkuun parkkiin ja no, sit se ei käynnistynyt enää. Ja 2014 sit aloin miettiä, että no mitäs täällä sit tehtäisiin. Ja siitä sit pikkuhiljaa on päästy tähän pisteeseen. Tonin kanssa silloin me ihmeteltiin, että okei, että no mitä me tehdään täällä Caddyllä, tähän pitää nyt elvyttää takas. Niin mä olin purkanut koneen pois ja sit me alettiin siitä fiksuina nuorina miehinä niin miettiä sitä, että no itse asiassa tuoltahan on aika helppo vetää lattia irti ja samassa nostaa
keulan ne matalimmat, tai ton keulapuoliskon matalimmat pisteet, eli siellä on alatukivarsien kiinnityspisteet, niin niitä oli pakko saada ylöspäin. Todettiin, että ei muuta kuin lattia auki, nostetaan sieltä jutut ylöspäin. Ykköskori siis on aika hyvä, saman tien nostaa myös iskaritornit, kone, jne. Ja sillä tielle sitten lähdettiin. Itse asiassa 2014 loppupuolella mä toin tämän auton tähän samaan halliin, missä me nyt ollaan. Tuolla toisessa päässä niin tämä projekti lähti käyntiin 2014 loppuvuodesta. Lattiaerotusprosessiin liittyy semmoinen meidän hiukan sisäpiirivitsi kuin follow at Gliesigraphy, eli Anttihan heti lattia irrotettuaan niin otti Canonin käteensä ja painoi siitä Instagramiin kuvaa, josta sit seurasi syyt, miksi tämä kyseinen heitto on meillä kaveriporukkaan jäänyt. Silloin kun mä sain tästä ensitöikseni isolla laikalla laikattua lattian irti niin, että kertaalleen jopa se laikka irtosi ja pyöri tuolla hytissä, niin safety, muistakaa se. Ei ollut ripustuksia silloin, niin vanteet vaan sinne alle ja kuva Canonilla ja sosiaaliseen mediaan jakoon ja katsotaan mitä tapahtuu. Tuolla Englannin puolella jengi siitä innostui tästä autosta aika paljonkin ja shoutoutti Gagsille, niin hän jakoi tämän hänen feedissä. Ja siitähän mulla tuli joku 1500 seuraajaa yön yli. Kaikille tuleville autorakentajille ja nykyisillekin niin ihan vinkkinä. Niin sen takia, internetfeimin takia ei kannata rakentaa autoja. Eikä ainakaan silleen mitä itse tein, koska mä tein täällä tosi hutiloiden paljon juttuja, mitä mä oon joutunut korjaamaan jälkikäteen. Projekti venyy, niin on se, että aikaa kuluu, sä kehityt ja et ole ehkä niinku just niihin alkuperäisiin tekemismuutoksiin enää tyytyväinen. Sitten sä teet ne uudestaan, tulee uusia ideoita. Siis ideoita pitää aina olla, mutta sitten taas että pitää myös olla päämäärä, että se on aika hyvä. Tuohon äskeisen listauksen lisäksi niin en mä ole lopettanut somessa jakamista, että se on edelleen tosi tärkeä juttu. Mutta se on it is what it is. Follow siis, at Gliesigraphy. Follow at Gliesigraphy. Lisää seuraajia. Eli silleen pähkinänkuoresta, mitä mä oon tehnyt täällä autolle, niin ekana mitä tästä huomaan, tää on tosi matala. Tähän on tehty niin sanottu volkkari body droppi, eli lattiat on nostettu ylemmäs, jolloin esimerkiksi nuo alatukivarsien kiinnityspisteet nousee samassa. Noi helmat, niin mä tein niin, että mä avasin ne kokonaan, kun mä otin lattiat pois. Mä laitoin sinne aika järeen teräsprofiilin ja samalla poistin niistä pinch-weldit, mitkä siellä alla kulkee. Eli nyt siinä on tosi clean myös toi helmalinja. Toinen juttu, minkä tästä nyt heti näkee, niin tähän ei ole enää etuveto. Kun mä olin kerran viimeistellyt lattiat uusilla korjauspaloilla, niin sitten poikien kesken yhdessä viestikeskustelussa niin tulikin idea, että mitä jos tää nyt samalla takavedotettaisiin. Mä olin tähän vaihtamassa KR-konetta, eli Volkkarin 16-venttiilinen 1.8. Perusveperit ja tämmöiset modit siihen tulee. Mulla oli se tuo keulilla jo, kunnes sitten totesin, että tällaista kukaan ei ole tehnyt. Nyt siellä on kone pitkittäin, siellä on Volkkari-moottori, mutta kaikki muu on Pemaria. Eli tää on vähän niin kuin puoliksi BMW tää auto. On E46 ZF-laatikko ja sitten loppuvoimasiirtoosta E30 Pemariin. Ja kiitos kaikille kavereille, jotka auttoi mua sourcaan noi osat. Näin kerran Nips PN Spray Niilo Hakala automaalariin, niin häneltä tuli ensi sovituslaatikko ja sitten Colin Tinolta tuli sitten taas toi loppuvoimasiirto ja sitten nykyinen laatikko, joka tuolla on. Tämähän oli jossain vaiheessa niin, että tässä oli -15 kamperi kulmat edessä ja takana, eli tässä oli tosi härskit kulmat. Ja se johtui siitä, että mä halusin tämän maksimin matalaksi, mutta näillä vanteilla niin orkkiskädin kaarethan on tosi paljon niin kuin alempana. Niin sinne piti kääntää ihan hirveät kulmat, että ne vanteet mahtuu. Nyt kun tää on takavedotettu, niin se ei enää oikein toiminutkaan ja raideleveys muuttui samalla. Mitä sitten tähän tuli nyt myös viimeisen vuoden aikaa on tullut tehtyä, niin se, että mä tein myös sen, mitä mä aina periaatteessa unelmoin tähän autoon. Eli nostin kaaret, tämähän heittää, mutta sanotaan 10 senttiä, eli ne on tosi paljon ylempää mitä orkkikset.
ja ne on myös leveämmät. Ykköskorisen korjauspeltiosista, jolloin siihen on saatu niin kuin mahdollisimman OEM-henkinen toi luukki noihin kaariin. Vannespeksit, eli tässähän on tällaista ranskalaista käsityötä olevat vanteet. Ramontin kolmiosaiset vanteet, malli on TY2, edes on 14 kertaa 8,5, muistaakseni ET8, takana on 14 kertaa 10 ja muistaakseni siellä on ET3. Pikkupallerot eli 14-tuumaiset, ja edes on 195, 45 ja taka on 225, 40, toi on kumit. Vanteet löytyi Saksan IP:istä, muistaakseni se oli mun ensimmäinen IP-vanneostos. Mä oon itse niin tykästynyt näihin, että mun on vähän vaikea edes miettiä, että vaihtaisiko näitä johonkin muihin. Kuten näkyy, niin tää autohan on ihan puolikas, eli toiselta puolelta käytännössä puuttuu kaikki. Ja tänne pop-upiin silloin, kun tää joskus pitää sitten 12 viikkoa tai jotain, niin kun mä toin tämän auton tänne, niin mä halusinkin, että se on niinku selkeä tämmönen niinku projektivaiheen esittely tai tämmönen, että tuodaan tosi selkeä projektiauto esille. Ja tietty moni seuraa tätä buildia ja on sanonut, että olisi kiva nähdä se livenä, niin sitten oli mahis nähdä se. Ja se, mitä mä oon konehuoneen puolella tehnyt, niin mä oon sieltä nostanut iskaritornit. Näistä on periaatteessa hyvin pieni osa enää orkkista. Toi hattu tosta nostettu ylemmäs, niitä on tuotu sisemmäs. Ja sitten Mattila Jannen kanssa jauhettiin, mikä miehellä on ratageometria hyvin tiedossa, niin hän heitti vinkkinä, että hei, kannattaa miettiä myös kasterkulman muutosta. Camper vaikuttaa näin päin pyöriin, niin kaster vaikuttaa näin päin tuohon. Caddies on orkkiksena varmaan hyvin lähes nollaa kulmat, niin nyt tässä on 5,5 astetta, mikä on aika hyvä semmoinen NS-rata optimoitu. Nyt kun tämä on takavedotettu, niin se teki paljon muutoksia tuonne keulaan ja siellä onkin itse asiassa nyt keulan ohjaus ja osa ripustuksesta on Porsche, eli siellä on Porsche 944 hammastankoa ja muuta tuentaa sitten. Ja itse asiassa Alkku ja Epi, heidän kanssa sitten ihmeteltiin ripustusta ja Alkulta sainkin hyviä tipsejä Epiltä myös siitä, että mihin kohtaan se kannattaa asettaa ja näin. Ja täällähän on paljon tuollaisia tuentapalkkeja ja muita, mitkä on täysin väliaikaisia, niin odotan sitä hetkeä, että mä saan tän ehkä jonain päivänä Mikon pajalle ja Mikko pääsee sitten tekemään tähän semmoisen tosi härskin kilpahäkin, mihin sitten kiinnittyy kaikki moottorit ja penkit ja ties mitkä. Katsotaan miten överiksi se sitten menee. Keulassa on aika perinteinen setappi. Siellä on BC-koilit, eli ykköskoriseen golfiin tarkoitetut aika semmoiset niinku söpönlyhyet tolpat. Ja sitten on Universal Airin Aerosportit. Etupäästä poiketen, niin sitten taas takapäässä on tosi erilainen jousitus. On pitkään fiilistellyt kaikennäköisiä erilaisia niinku kilpa-autoja myös. Niin tähän tuli nyt kilpa-autoista tutumpi pushrod-jousitus, eli tämmöinen niinku työntötanko-tyyppinen jousitus. Eli jousituskomponentit ja iskuvaimennuskomponentit tuodaan pois sieltä niin kuin normaalista välistä, missä ne olisi, ja ne tuodaankin johonkin, missä niihin päästään helpommin käsiksi. Mä halusin tuoda tuon jousituksen esille, ja hyvinkin poikkeuksellisesti nyt kun tässä on erillisjousitettu perä, niin se oikein alleviivaa sitä, että hei, tässä on tehty jotain muuta, mitä normikädyissä näkyy. Nämä tolpat on BC:ltä myös, ja Vareksen Tonilta vähän kysyin ja apinoin hänen Luisu Golfin takajousituksessa speksi, eli hänellä on myös pushrod-jousitus, mutta on niinku statikki-versio, niin hänellä on nuo samat tolpat, ja ne on Lambo Gallardon ja Audi R8 takatolpat. Tosiaan Aerosportin palkeet sitten myös. Tuplakompurat, tupla-ilmasäiliöt, ja sitten ohjauksena on AccuAirin Switch Speed, mikä on vähän semmoinen old school, mutta niinku tähän tarkoitukseen varsin toimiva.
Joni on muutaman kerran sanonut, että hänkin on tykännyt tästä autosta, kun tämä on niinku semmoinen mekaaninen tietyllä tavalla. Se kuvastaa mun mielestä tätä aika hyvin, että tässä on mekaanisuutta, mikä on tuotu esille. Bemarin toi perä ja nämä mun ja toistaiseksi Bluetooth-vetarit, niin sekin on tuommoista osa niinku semmoista niinku mekaanista viehätystä, mikä näissä ainakin itsellä niinku autoissa kolahtaa. Et onhan se nyt hienoa, että tämmöisellä ihminen voi ajaa sit jotain 100 ja toivoo, että se lattia ei irtoa hitsaussaumoista, niin sit se on jees. Mulla on ollut vähän tarkoituksena tässä niinku yhdistää pikkasen erilaisia tyylejä, eli kori itsessä olisi vähän niin kuin semmoinen OEM plussa plus vähän vielä härskimpi. Eli semmoista niin kuin alkuperäisyyttä siinä on haluttu säilyttää ja ne muutokset mitä on tehty, niin mä oon pyrkinyt tekemään ne niin, että se voisi näyttää alkuperäiseltä. Tarkoitus myös tehdä niin, että sisusta on hyvinkin erilainen. Se olisi tosi tommonen kilpa-auto inspiroitunut tietyllä tavalla. Tämähän ei missään nimessä ole kilpa-auto, mutta miksei tekisi siihen hyvin tuommoista kilpurihenkistä sisustaa, koska nehän on hemmetin hienoja ne kaikki hilppeet ja jotenkin tämmöinen niin kuin tietynlainen vastakkainasettelu mun mielestä toimii. Sisustaa löytyi sitten GVBltä tämmöinen jäpis, kun rakentaa Bemareita, niin hänellä oli nuo penkit jossain hänen Bemarissa, niin sitten tuli sellainen, että itse mä haluan nuo samat. Niin tuli nämä Kirkin penkit, kanadalainen valmistaja, niin rakentaa tai valmistaa siis tämmöisiä niin kuin sprintti- ja kiihdytysajoja ja ties mihin kilpakäyttöön, niin alumiinisia jakkaroita, Kirkeyn suomalaisittain. Eli sellaiset penkit tuli, KE-sifteri. Sitten on vähän Driftworksin hydikkakäkkäriä, koska takavetoauto, niin pitää sillä olla hydraulinen käsijarru. Mä todennäköisesti ajan tämän puuhun, josta joskus toimii ja vedän tosta, mutta katsotaan miten käy. Vähän Tiltonin pedalboxia, eli on saanut kaikki jarrutehostimet semmoset deletoituu. Kardaanitunneli tai Cadin pakoputkitunneli ei ole oikein tollainen lähtöjä. Eli tästä vähän näkee se, että lattiat on nostettu, mutta myös kardaanitunneli tai alkuperäinen pakoputkitunneli, niin mitä sitten on jäljeltä yläosa, niin sitä on nostettu noin 20 senttiä. Eli sinne on saatu laatikolle tilaa ja sitten kardaanille tilaa ja jossain kohtaa siellä on pakoputkisto myös kulkee tuolta. Täällä takaosassa on tuotu vähän esille nuo ilmajousituskomponentit, eli halusin ne tehdä tolleen niin kuin kovilla linjoilla, koska tykkään niiden estetiikasta ennemmin kuin sellaisista, jotka piilotetaan. Ja sitten täällä nyt juoksee tällä hetkellä tämmöiset hyvinkin väliaikaiset siirtoa varten niin painelinjat, mitkä sitten toki piilotetaan vielä. Sitten on tämmöinen Skene Show pääkaari, eli irrallinen pääkaari täällä. Mulla on varmaan 6 vuotta ollut tähän noin kaarikamat tallissa. Rauhallinen pappavolkkari ulkokuori. Kaikki mitä tapahtuu autossa sisällä alla tuolla lavalla, niin onkin sitten sellaista aika selkeästi härskimpää ja niin kuin kilpurihenkisempää. Ja siitä sitten mä toivon, että siitä tulee semmoinen niin kuin tälle projektille sellainen niin kuin hauska kontrasti. Se on paha, kun mä teen tätä projektia, niin mulla on aina niin kuin visiot elänyt tosi paljon, että mitä milloinkin, että on miettinyt, että tekisikö tästä nelivedon, on miettinyt, että tekisikö takavedon, no nyt sitten tulee takaveto. Olen miettinyt eri moottorivaihtoehtoja. Pitkään mietin, että mä laitan tähän niin kuin 13P vankkelin koneen. Tää houkutteli enemmän kuin mulla oli tähän tää KR-kone. Koin, että toi on niin kuin semmonen, ehkä enemmän tämän auton juttu. Takaraivossa vähän mietityttää, että no tässä voisi joskus olla Audi 5-sylinterinen ahdettu moottori esimerkiksi keulilla, mikä tekisi tästä sitten taas niin kuin todella paljon härskimmän vehkeä vielä. Katsotaan. Pitää heittää pieni shoutoutti puolisolle, että hän ketä on parempi hallitsee projekteja, niin otti niskasta kiinni tai sanoi, että nyt tähän sun pläni tähän, niin sä saattaa joskus kasaan. Ja toivon mukaan vuoden päästä aika paljon pidemmällä nyt sit, mitä tällä hetkellä. Niin jos te saisi joskus kasankin. Tähän hajosi vuonna 2013, niin 2023 kesä on aika lähellä. I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get
get it, no call it quits. Yeah, gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah, better move out the way cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. Paljon varmaan jää asiaa kertomatta, ei millään ehdi tällaiseen noin 30-minuuttiseen klippiin kaikkea ynnätä, niin käykää jättämässä tonne meidän YouTubeen kommentteja. Ihan mitä tahansa kysymyksiä tulee tästä projektista. Kysykää ihmeessä, mä mielellään kerron, koska mä oon astunut ensin niihin kuoppiin ja sen jälkeen koittanut kömpiä niistä ylös ja sen jälkeen koittanut tehdä asiat oikein, mutta siis laittakaa kysymyksiä tästä ja sit meillä tosi tärkeä juttu, eli laittakaa kanava tilaukseen, niin saadaan tehty jatkossakin tätä kontenttia ja toivottavasti tehdään tästä joskus vielä se full feature. Kiitos. Could just laugh if you wanna. Late night